Mikä, kesi? Mikä kesi? olisi uusi vuosi ja uudet kujet. Näin on, näin on näppylät niin sanotusti. Ja tota, kiitos kaikille, jotka on meidän messissä. Nyt lähtee käyntiin neloskausi. Meillä on tänään jännät paikat. Jännät, jännät, paikat. jännät paikat. Tänään on kummitusjuttuja ja ei, ei tarvi kahdesta jutella, sillä meillä on täällä kirjailija paikan päällä. Karolina Kouvola, tervetuloa. Kiitos ja kiitos oikein paljon kutsusta. Meidän toinen naisvieras, mikä Keissys. Kiitos. kiitos. Tervetuloa. Tervet Aivan mahtavaa. Ai ja jännittäviä juttuja äärellä. Joo, siis todellakin. Puhutaan tänään vähän henkimaailmasta ja kummituksista ja, ja tämmöisestä, mutta ehkä lähdetään siitä liikkeelle, että mitkä sun taustat on? Joo, eli mä oon tosiaan siis ihan koulutustaustaltani teologian maisteri ja mä teen nyt väitöskirjaa tonne uskontotieteen oppiaineeseen Helsingin yliopistossa. Ja mun väikkäriaiheena on ä, ruotsinkielisen Pohjanmaan noita maineiset henkilöt 1800-luvun lopulla 1900-luvun alussa. Ja ä, mä oon sitten niin tehnyt siinä ä, tutkijan ohella tämmöisiä tietokirjoja, että esimerkiksi just tää Helsingin henget, minkä kirjoitin tuossa Vanessa Kairulahdenkaan, mikä tuli 2018, ulos, niin käsitteli tämmöisiä niin helsinkiläisiä kummitustarinoita. Ja lisäksi mulla on sitten museomaailmasta kanssataustaa ja jotenkin tuntuu, että nämä niin vanhat museorakennukset ja kummitustarinat, niin ne liittyy hyvin paljon kanssa toisiinsa. Eli tavallaan niin kuin, se on niin kuin se tausta, millä, millä olen liikenteessä. Te, te, hetkinen, teologia, eli eikö se ole niin kuin uskonnon tutkimusta? Joo, tai meillä on oikeastaan niin kuin, hyvin monta eri oppialaa siinä. Ja mulla on niin kuin ollut se uskontotiede ollut tavallaan koko ajan se niin kuin oma oman niin kuin, kiinnostuksen kohde ja siinä sivussa sitten folkloristiikka ja arkeologia ja kaikki tämmöinen niin uskontohistoria. No, tulee niin hienoja sanoja, että folkloristiikka, <tos> <tos> mitä, <tos> mitä se tarkoittaa? No siinä oikeastaan niin kuin, tarkoitetaan kaiken näköistä tämmöistä, niin kuin, uh, no miten mä sen hahmotan ja mikä niin kuin mulla omalla omaa niin kuin kiinnostuksen kohdetta on, niin on esimerkiksi just niin kuin tarinoiden tutkiminen ja tavallaan se, että miten niin kuin tarinoiden kautta voidaan niin kuin välittää vaikkapa arvoja tai ajatuksia tai, tai erilaisia mielipiteitä, niin se on niin kuin, tavallaan ollut se mun fokukseni ja sitten vielä niin kuin se historiallinen ulottuvuus siinä, että tavallaan ajatus siitä, että miten ihmiset on ennen ajatellut, mihin ne on ennen uskonut, niin se on mun mielestä tosi mielenkiintoista. Mua siis kiinnosti kaikista eniten toi Noita. Joo, mäkin jäin vähän siihen noita kiinni. Koska mä muistan, että mä oon kattonut niinku, äh, pienenä ihan mun leffa oli toi Joulupukki, Onko se Joulupukki ja Noita-rumpu? Se missä vanha on vanha kunno. Se on, se on tuota, vanha kunno. Että se esittää, että se on se Noita kuningas, vai mikä se nyt onkaan, soittaa sitä rumpua. Niin se oli mun mielestä tosi kiehtova ja sellainen niinku mielenkiintoinen tuollainen lasten elokuva, mitä me rikkasin katsoa. Ja sit mä oon muutenkin tuollaisia noita aiheisiin Esim just Hannu ja Kerttu, niin se oli yksi mun lempikirjoja. Ja siinä oli käytännössä noita, joka paistoi niitä lapsia siellä. Siis mieti tuolla, siis <coughs> lapsille kirjo. kerrotaan tuommoisia, pistetään uuniin saakeli. <coughs> Mm, ja. Itse mun täytyy sanoa tuohon, että et siis Grimmin sadut oli mun lempilukemistoa lapsena. Jaa. Et, et jotenkin niinku, tavallaan se, se niinku, nimenomaan se vähän mystinen ja vähän jännittävä, vähän semmoinen HC-maailma, mikä kiehto, niinku, niin mm. se on tavallaan vetänyt silloin. Ja niinku, edelleenkin, että et musta tuntuu, että niinku, et joskus ehkä niinku, lasten tarinatkin saattaa olla aika siloteltuja nykyään mm. ja semmoisia, että vähän niinku, varjellaan lapsia niinku, vaikeilta tunteilta tai vaikeilta aiheilta. Mm. Mutta sitten taas toisaalta niinku, ehkä semmoinen tietynlainen niinku, kauhugenre <laughs> voi ihan hyvin sopia myöskin lapsille. Mm. Kelasko jengi silloin ennen aikaa että että, että, että niinku jotkut ihmiset on oikeasti noitia tai että ne pystyy taikoa ja mm. että niitä poltettiin jossain, mikä se roviolla. Mm. Että onko ne on ihan niinku, että ne varmasti perustuu johonkin niinku ihan oikeisiin juttuihin? Kanssa. No ainakin siis niinku tavallaan semmoinen niinku yhteisöllinen ajatus siitä, että jollakin oli tämmöinen niin noita maine, että puhuttiin, että se osaa niinku taikoa. Että, et jos esimerkiksi ajateltiin, että se pystyy niin parantamaan jotain niinku vaikka kuolleelta tarttunutta sairautta, että ajateltiin, että kuolleesta niinku tarttuu jotain tämmöistä niinku kalman väkeä tai jotain niinku vahingoittavaa voimaa, niin sitten siihen vaadittiin niinku tosi taitava tietejä tai tosi taitava noita noitamainen henkilö joka pystyy niinku parantamaan tämmöisen vahvan sairauden joka on tullut tämmöisestä niin vaarallisesta aineesta ää niinku kuolleista. Ja tota, periaatteessa sitten ajateltiin, että kun joku osaa parantaa ja tietää, miten se tauti toimii, niin hän pystyy myöskin aiheuttamaan tauteja ja hän pystyy Aa. myöskin aiheuttamaan epäonnea. Niin tota, sen takia sitten heitä myöskin vähän pelättiin siinä. Mutta silloin niin kuin 200 vuotta sitten tai 100 vuotta sitten niin ei ole kyllä enää ketään sillä tavalla niin kuin fyysisesti roviolle heitetty, että on voitu sitten yhteisössä puhua tai kylällä puhua, että toi on nyt tommoinen, että ehkä ei kannata niin kuin Äh, olla liian läheisissä tekemisissä hänen kanssaan tai muuta tämmöistä. Mutta sitten tavallaan, sit, tavallaan semmoinen niin noitien niin oikeudessa syyttäminen ja tämmöinen, niin se ehkä on jäänyt sinne niin 1700-luvun alkupuolelle. Niin tota, että et, tota, et se on niin kun, se on ollut ehkä enemmän semmoista niin sosiaalista stigmaa, mikä on sitten ollut myöhemmin liitetty tämmöisiin henkilöihin mahdollisesti, mutta ei aina eikä kaikkialla. Joo, siis Kela-Alekseen, ne näkis Elon Muskin nykyään noin ihmiset 1700-luvulta, niin siinä olisi maailman isoin noita. <coughs> se on kyllä totta. Eiks niin? Siis, siis mä luin joskus, en mä tiedä, että tää saattaa olla joku ihan niinku, tiedätkö tie, sä ylilautatiede juttu, mutta <tos> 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 mä, mä luin joskus, että, että oltiin testattu, että onko joku noita, niin sillä, että se oltiin niinku joku kivet sidottunut jalkaan, heitetty jokeen, ja jos se hukkuu, niin sitten todettiin, että ai, ei se ollut noita, mutta jos ei se hukkunutkaan, niin sitten todettiin, että se on noita. Ja sitten se tapettiin. <laughs> <laughs> What's the point? Ei, ei mitään järkeä. Niin jos, siinä on erilaisia ajatuksia, että miten niinku tavallaan tämmöisen niinku noidan pystyy tunnistamaan ja miten hänet pysty sitten... Niinku, mutta että tavallaan se, että miten niinku sit käytännössä on tehty, niin se voi olla sitten vähän erilaista. Mm. Miten sä, jos on jos naapuri... Niinku sulla menee vähän paremmin kuin naapurilla. Mm. Ja naapuri alkaa ottaa päähän. Mm. Siis nyt puhutaan niinku vuosisatoja sitten. Niin, vai puhutaanko? Naapuri, niin, vai puhutaanko. <laughs> naapuri päättää, että hän alkaa pistää huhun kiertoa. Mm. Että joo, että toi Jormani, niin se on noita. <laughs> niin mitä sä, mitä sä Jorma voi siihen sanoa? No en oo. Mm. No ootpa. Todistetaan. Se no. Sedotaan kivet sun ja <laughs> heitetään jokea. Aurajokea ja katsotaan, miten No siis Jormalla on silloin olla, kannattanut olla hyvä maine. Että tavallaan, että jos sitten Jormalla on ollut, ollut useita kavereita, jotka toteet että Jorma on ihan hyvä tyyppi, että toi mitä sä sanot Jormasta on aika niin perseestä, niin silloin tavallaan Jorma on selvinnyt ehkä vähän vähemmällä siitä. Mutta sitten jos on ajateltu, että, jo, että kyllä itse Jormasta on puhuttu aika paljonkin tämmöistä, että se on noita, niin sitten tavallaan se Jorma on ollut todennäköisemmin noita muidenkin mielestä ja sitten Jormalla on ollut aika tiukat paikat. Eli jos sulla on paljon frendejä, niin sä noita näin pitkälti Käytän joo. Että tavallaan että se niinku, syytes on sitten vaan tämmöinen niin heitto, mikä sitten vaan niin ei, ei tunnu missään. Mm. Mutta tota, kun puhuit tuosta Helsingin henget jutusta, niin haluatko avaa vähän sitä, että Joo. kiinnostaa? Joo, eli tosiaan äh, se lähti ihan siitä, että toi Vanessa Kairulahti, niin hän oli töissä Helsingin kaupungin museolla ja mä olin itse sitten Espoon kaupungin museolla. Ja tota, uramme kohtasivat ja, ja sitten me ruvettiin puhumaan siitä, että miten niin kuin, paljon tämmöisiä niin kuin, kummitustarinoita on, on pääkaupunkiseudulta ja miten paljon on tarinoita, mitkä niin kuin, ei ole välttämättä päässyt vielä kirjoja ihan kanssiin. se olisi tosi mielenkiintoista lähteä niin kuin, tekemään tämmöistä kirjaprojektia ja tavallaan katsoa vähän sitä Helsingin historiaakin, että miten niin kuin, erilaisiin kaupungin tai erilaisiin taloihin on liitetty tarinoita vuosikymmenten aikana. Ja, tota, ja, kustantamo SKS oli myöskin myötämielinen tälle meidän idealle ja, ja sitä kautta me sitten saatiin tämä, tämä niin kuin kirja ja tarinat maailmalle. Eli äh, paljon jäi kyllä tarinoita myöskin kirjasta ulos harmillisesti. Ja, ja tavallaan on ollut ihan mielenkiintoista miettiä niin jatkoakin sille joku päivä. Mutta että tavallaan se on niin kuin se tausta, mikä siinä mikä siinä oli. Ja tuossa kun alussa mainitsin tämän museo, museoalan taustan, niin, niin se on just se, mitä kautta niitä tarinoita on myös kuullut. Et kun hirveän usein kysytään niin kuin sitä, että miten te, sitten, niin kuin, miten te saatte näitä tarinoita tai kuka niitä kertoo, niin äh, mun kokemus on se, että ihmiset, jotka on esimerkiksi töissä näissä paikoissa tai on ollut niin kuin, jotenkin muuten niihin niin kuin kontaktissa asunut siellä, siellä, niin he mielellään myöskin sitten niin kertoo niitä tarinoita ja sitten Mä oon niin itse ajatellut omassa, omalta näkökannalta, että se, että onko ne tarinat niin kun, totta, niin se ei ole välttämättä se pointti. Et, et mua, niin kun, mun mielestä se on kiehtovaa, että tämmöisiä kummitustarinoita kerrotaan, mutta se ei ole niin ehkä sinänsä niin kun, ä, pointti, että onko, siellä oikeasti joku kummitus, vaan nimenomaan se tarina itsessään. Että miten ihmiset hahmottaa sitä historiaa ja miten he ajattelee siitä niin kun, ä, paikan, entisistä elämistä. Ja miten esimerkiksi tiettyjä niin kuin koputuksia vaikka seinässä, niin miten niitä ajatellaan, että ne voi olla joku kummituksen aiheuttamia. Että miten me myöskin ajatellaan, että miten kummitus toimii. Niin se on musta niin kuin mielenkiintoista. Tota mä just mietin, että onhan se aika vaikea niin kuin todentaa, mm. että on, on, onko tämä kummitustarjoajan mm. totta vai ei. Mm. Niin se varmaan laittaa semmoiseen vähän vaikeaan paikkaan. Niin laittaa, kyllä joo. Ja sitten jos me laitetaan semmoiset akateemiset silmällä nenälle, niin silloin me oikeastaan ei voidakaan niin kuin sanoa sitä, että onko, onko kummituksia vai ei. Mutta me voidaan sanoa, että ihmiset kertoo kummitustarinoita. Ja niiden tarinoiden myötä muodostuu joku ajatus siitä, että miten niin kuin tämmöinen peruskummitus toimii ja miten hän ottaa esimerkiksi kontaktia. Mutta että, mut, että en usko, ennen kuin näen kummituksen, että tavallaan niin kuin, toki sitä videomateriaalia on nettipullolla, mutta mut ehkä sitten itsellä on semmoinen skeptinen suhtautuminen siihen. Mutta se on Kiitos kuitenkin. No tota, mikä on, tai mitkä ehkä, on mieleen, mieleen painuvimmat tällaiset tarinat tai kertomukset, mitä sä oot kuullut? no ainakin siis se Vironkadun ykkösessä puhutaan, että siellä on ollut tämmöinen niin kuin päätön Aleksi, joka kummittelee. Se on niin kuin... Aleksi, <laughs> Jäänyt mieleen. Että Aleksilla oli tosiaan, niin kuin, hän eli tätä kahta erilaiskin taustatarinaa, että toisen tarinan mukaan hän oli tämmöinen niin kuin, venäläinen sotamies, joka, jolla oli tämmöinen mielitietty Helsingissä, joka asui Vironkatu ykkösessä. Ja Aleksi olisi eräänä iltana sitten seurannut mielitiettyä tämän mielitietyn kotiin ja havainnut, että se onkin jo naimisissa ja minkä seurauksena Aleksi meni sitten ullakolle ja hirtti Ja toisen tarinan mukaan niin Aleksi onkin ollut merimies, joka tuli kotiin meriltä, ja huomasi, että hänen vaimonsa on sängyssä toisen miehen kanssa, ja hirtti itsensä ullakolle. joka tapauksessa lopputulema oli aika kurja tälle, tälle meidän Vironkadun Aleksille. Ja tota, hän on sitten jäänyt sinne rakennukseen kummittelemaan, ja siellä oli aikaisemmin muun muassa Helsingin yliopiston joitakin, niin kuin, Tutkijahotelli hotelli ainakin, ellei ihan väärin muista, mutta kuitenkin jotain oppilaitoksia ja, ja tota, siltä ajalta on niin kuin hyvin paljon tarinoita, että, että, Aleksi saattoi yön aikana sekoittaa kaikki niin paperit pöydällä, että kun tutkija tuli sit seuraavana aamuna töihin, niin kaikki oli niin sikin soki. Ja, ja Aleksi saattoi koputella ikkunoihin, etenkin naisten ikkunoihin tai, tai koputella hormistossa. Ja äh, ehkä semmoinen niin niin vähän epämiellyttävin Aleksin kohtaaminen tapahtui erälle, naispuoliselle työntekijälle, joka oli tota, käynyt suihkussa pyörämatkan tai jonkun tämmöisen jälkeen, kun oli tullut töihin ja sitten havainnoi, että hänen selkänsä takanaan on tämmöinen Aleksi, päätön Aleksi, jolla oli pääkainalossa ja tämmöinen niin astraalihahmo, että hänet on niin kuin, nähty ihan fyysisesti myöskin. Uhu. Ja hän ilmeisesti myöskin menee hississä, että jostain syystä kummitukset tykkää todella paljon matkustaa hississä, että tota, siihen voi sitten liittää kaiken näköisiä ajatuksia, että onko jotain matkaamista kerrosten välillä vai onko se vaan, että hissit toimii vähän miten toimii ja sitten ihminen ajattelee, että siellä ja vaikka se on vain normaali huolto huoltotoimintaa. Siis kun en mä tiedä, mä en oo itte, mulla on tapahtunut omituisia juttuja, mm. mutta mul, siis niinku oikeasti, varsinkin, siis, siis mä oon ensimmäinen asukas tuossa mun kämpässäni, eli siellä ei pitäisi ainakaan ketään olla niinku kuollut tai lähtenyt henkimaailmaan <coughs> tai mitään muutakaan vastaavaa. Mulla on tosi outo juttuja tapahtunut, esimerkiksi tota, rupikin kuutio ratkaisi itse itsensä. Mm ja tota, muuta tämmöistä vastaavaa, mutta mitä mä en ole nähnyt, niin, mutta kuitenkin mä uskon, että jengi on nähnyt, että ei, ei kun näitä tarinoita on niin, niin loputtomasti, että jengi on nähnyt tota, just kaikkia näitä harmaita rouvia ja päättämiä mm. Alekseja ja sun muita, niin se ei jotenkin, niin kuin, että mi miten, mm. kun niin kuin, I want to believe, <laughs> <laughs> joo, joo, mä ymmärrän, toi hyvin, hyviä. Siis tavallaan niin tietyssä mielessä niin tuommoiset just omituiset sattumat, siis noitahan on. Ja, ja niin kuin mä tiedän itsekin, niin kuin jos joistakin tämmöisistä vanhoista taloista, joissa on, on niin ollut ystäviä ja joissa on itse ollut kanssa töissä, niin, niin saattaa olla, niin kuin, että, että, esimerkiksi niin kuin joku villapaita, minkä sä oot yöllä jättänyt, tai kun sä oot lähtenyt töistä, oot jättänyt sen tiettyyn paikkaan, niin seuraavana aamuna ei löydy mistään, ei yhtään mistään. Ja sitten se saattaa ilmestyä kuukauden kuluttua johonkin aivan toiseen paikkaan. Siis tämmöistä vähän niin kuin omituista kamaa, mitä ei niin kuin oikein... Niin kuin ehkä sitten millään järjellä. Toki sitäkin voi aina jotenkin ratia niin ajatella jollain järjen kautta, että joo, että ehkä mä vaan unohdin sen jotenkin tai joku vei sen ja palautti sen tai tämmöistä. Mutta kyllä niistä aina tulee vähän semmoinen outo olo. Tai joku tämmöinen rupikin kuutio ratkaisee itse itsensä. mä en tiedä, kuinka monta kaveria sulla on, jotka pystyisi rupikin kuutio ratkaisemaan ilman, että sä huomaat niin, sen ja niin, laittaa niinku niin paikalle. Mä että... Yli jossain vessassa niin. niin kuin pissallaan. Si siinä vaiheessa niin. joku kaveri ratkaisi sen. Ei niin kuin... Ja sitten vielä, mm. että se ei olisi, niin kuin, kuvitellaan, että jos se olisi ollut mun kaveri. Mm. Niin se, että se ei olisi fleksannut sillä, että hei, sen aikana kun sä kävit vessassa, niin mä ratkaisin tämän. Totta kai joka ikinä olisi ollut sillä, että kato mitä mä tein. <tipi> niin totta kai, joo. <tipi> ei, kun joo. siis se oli ollut niin ku, siis varmaan kaksi vuotta siinä mun pöydällä ratkaisemattomana. Ja sitten yksi päivä niin ku, mä istuin vaan niin ku, tota, siinä sohvalla ja mun mä muista, joku vieras mulla oli. Ja se oli silloin, hei, että sä oot viimeinkin ratkaissut on. mä että mitä? Ja siinä se, siinä se köllötti ratkaistuna. Ja mä että nyt, nyt menee kyllä vähän omituiseksi tämä juttu. Mm. Ei mitään järkeä. Aika villiä kamaa. Siis mulla on kyllä sitten yksi sellainen kokemus, mitä mä en ole, vaikka mä nyt aluksi korostin kauheasti siis niin, niin kuin epäilevää suhtautumista ja muuta, niin mulla on kyllä yksi sellainen, mitä mä en ole itse pystynyt järjellä selittämään se siis oli tosiaan 2018 just vähän aikaa sen jälkeen, kun me oltiin julkaistu se meidän kirja. Ja mä osallistuin sitten tämmöiselle niin kummituskierrokselle Seurasaaressa, jonka veti, veti tota mun ää, tuttavani ja se oli, hän on siis siellä töissä ihan, ihan oppaana ja hän piti tämmöisen niin yleisökierroksen, johon, johon sitten mentiin mukaan. Ja se oli nimenomaan kummituskierros ja me kierrettiin sen Seurasaaren sulkemisen jälkeen kaikissa niissä, kummitus, tai siis niissä kohteissa. Ja, ja hän kertoi sieltä niin kuin kummitustarinoita ja kertoi, että miten ennen on kuolemaan suhtauduttu ja mitä on ajateltu hengistä ja tällä tavalla. Ja, ää, se kierros sitten päättyi sinne ää, kartanoon ja tämä mun kaverini Saara, niin hän just siinä kertoi sitten siinä ulkona sitä, että miten siellä on niin nähty esimerkiksi tämmöinen kaksi pikkutyttöä siellä sisällä kun se kartano on ollut ihan kiinni. Et opas on nähnyt, että he juoksevat siellä ja kun hän on mennyt sisälle, niin ei ole näkynyt ketään missään. ja kaikki ovet on ollut kiinni, mutta hän on ollut aivan varma niistä kahdesta pikkutytöstä. toisaalta nyt, jos on katsonut yhtään kauhuelokuvia, niin kaksoset ja pikkutytöt on aika se niin on kuin peruskauraa. Kyllä, joo. Et on niin kuin hauska myös, miten nämä... Niin ilmenee, mutta tota, me mentiin sitten sille kierrokselle sinne yläkertaan, jossa on tämmöinen niin suhteellisen iso sali. Ja se sali, niin kuin lattiat on tämmöiset niin paksuu tammilautaa ja, mm. ja tota meidän ä, takana, me mentiin niin kuin, niin kuin piiriin siihen ja, ja Saara sitten puhui siellä piirin toisella pää, toisessa päässä. Ja mun takana oli semmoinen aika iso, tosi niin kuin ä, vankkarakenteinen tämmöinen kaappi ja meidän takana kulki sitten toinen opas, joka lähinnä oli niin kuin avustajana, että hän varmisti, että kaikki paikat menee kiinni ja kukaan ei jää sinne niin kuin ja muuta. Ja Saara rupesi sitten puhumaan siinä justiinsa tästä niin kuin sen yläkerran ää, kummituskohtaamisista, että siellä on niin kuin nähty tämmöstä, tämmöinen nainen vanhassa vanhanaikaisessa asussa. Ja just kun Saara oli puhumassa siitä, niin siitä kaapista rupeaa kuuluu koputusta siitä meidän takaa. Ja se koputus niin kuin se välillä koveni ja välillä se taas hiljeni ja taas koveni. Ja tota, ää, se oli todella omituista. Se oli todella omituisen kuulosta. Saara sitten ammattilaisena piti tämän niin kuin opastuksen niin kuin loppuun, ja me ruvettiin vaan muut kaikki asiakkaat katsoa vähän toisiamme, että mitä helvetti tai että mitä täällä niin kuin tapahtuu, <tos> ja. <tos> ja, tota, ja, ja kukaan ei sitten onneksi, tai kukaan ei niin kuin ehdottanutkaan, että me avattaisiin sitä kaappia. Et se oli niin se yleensä, mitä, kun mä oon kertonut tätä tarinaa, ja ihmiset on kysynyt, että avasitteko sitä, niin ei kyllä tullut mieleen siinä tilanteessa todellakaan katsoa, mitä sieltä tulee. Ja mä ajattelin eka, että se varmaan johtuu siitä, että siellä on joku eläin menossa, että kun se on kuitenkin pimeä ollut ja tällä tavalla, niin siellä on joku pikkuinen orava tai jotain. Mutta sieltä ei kuulunut mitään niin vikinää, sieltä ei kuulunut mitään rapinaa, ei yhtään mitään mutkusta koputusta, joka kuulosti just tuolta, että ihan kuin jotain niin kuin puuta olisi koputettu. Mm -hmm. Ja äh, sitten siinä, sen jälkeen kun... Tämä oli niin pidetty tämä kertomushetki siellä ylhäällä, ja ihmiset lähtivät niin hiljalleen liikkumaan sinne alas. Ja ne tammilankut siinä lattialla liikku, niin se kaappi oli aivan hiljaa. Sieltä ei kulunut yhtään mitään enää siinä vaiheessa. Että mä ajattelin, että jos olisi niin liittynyt siihen, että joku vaihtaa vähän asentoa tai painon paikkaa, niin se olisi jotenkin saanut jonkun niin välilevyyn sieltä tai jonkun heilumaa, mutta aivan hiljasta. Ja Saara kertoi sitten, että ne olivat seuraavana aamuna yrittänyt jotenkin jäljentää sitä oppaiden kanssa ja ei mitään. Et se on ollut ainut kerta, kun kaapista on kuulunut yhtään mitään koputusta tai mitään. Ja he olivat sitten jotenkin niinku sit läppäät, että, jo, että oli varmaan joku tämmöinen, kummituskirjailija on täällä ja kaap- kummitus haluaa kaapista ulos tai jotain. Mutta se oli tosi outoa. Ja mä ollut sen jälkeen kyllä käynyt siellä. Ja mä en ole myöskään kuullut sitä niin kuin yhtään mitään sieltä enää. Että tämmöinen niin kuin kummitteleva kaappi on mulle niin ollut semmoinen kaikista omituisi tapaus. Okay. kyllä siellä joku oli. <laughs> siis näin just. <laughs> joku siellä oli. Siis mä oon kertonut mun mielestä tarinaa aikaisemminkin, mm. mutta mä kerron tämän mun omat kokemukset. Mä olin neljä tai 5 vuotias suurin piirtein. Just silleen, että alkaa ekat muistot kehittyä. Ja me muutettiin sellaiseen paikkaan kuin Riipilä kuulostaa jo. Riipilä. Riipilä oli sen nimi. siinä oli vähän sellainen mökkitie tai sellainen. Se on tuolla jossain Vantaan takana tai tuolla jossain, en muista tähän tarkkaan. Ja, äh, me oli sellainen vanha 1920-1930-luvun alus rakennettu omakotitalo ja... Äh, sen niin omakotitalon omistajat siinä 250 metrin päässä suunnilleen. Ja aikaisemmat asukkaat, oli sellainen vanha pariskunta ja ne oli molemmat kuollut sinne taloon. Niin kuin, mm. toinen oli sa sairauskohtauksia ja toinen oli vaan ihan niin vanha, että oli sitten... Mutta siinä ei ollut mitään tragediaa? Ei, tai ei ollut niin kuin... mitään tragediaa. Että, tota, oli, siinä oli sellainen, muutamia sellaisia tapauksia, mitä minä niin itsekin muistan vielä ja Mä haluan painottaa, että mun vanhemmilla ei ole mitään mielenterveysongelmia eikä ikinä niin meidän suvussa ole mitään mm. mielenterveysongelmia tai mitään muuta. Ja tää on ainut kerta, kun tällaisia asioita on tapahtunut niin kuin mun perheessä. Niin, tota, öö, muutama tällainen juttu, mitä mä muistan. Tämän mä muistan tosi selkeästi. Me oltiin autossa, oltiin tultu kaupasta ja mä istuin sellaisesta niin korokkeella. Ei ollut enää sellainen lasten istuva koroke ja Mun isä hyppäsi autosta ulos, otti kauppakassin. Mun äiti hyppäsi autosta ulos, otti kauppakassin. Ja sitten mun äiti avasi niinku mun puolen oven. Ja me oltiin silleen autossa, että meidän kotiovi oli tässä ja siinä oli sellainen pieni veranta tai sellainen. Niin just kun mä olin tulos niinku astumassa alas siitä autosta, niin mun äiti oli siinä kahden metrin päässä. Ja se vaan tiputti sen niinku kauppakassin maahan ja tosi kalpeasti katsoi su niinku suoraan mua ja kysy, että koskitsa muhun. Ja sit mä olin niin. vaan, että en, <laughs> wow. en, ja jotain, mä oon täällä. Että mä olin ihan lapsi, en mä oon tapahtuu. Niin. sit mun niin. Mutsi on myöhemmin kerran, mä muistan ton itse, että toi Jaa. tapahtui, kun mun mutsi meni ihan paniikkiin, kuka muhun koski, kuka muhun koski. Ja sit tota, mun mutsi on myöhemmin kertonut, että niinku joku, ihan kuin joku olisi ottanut sitä tästä kiinni. Jaa. Ja se niinku säikähti ja päästi irti sit, sit kauppakassista. Mua, mua kiinnostaa kovasti, että et miten ihmisestä tulee henki. Mm niin kuin, että äh, sitten kun me täältä lähdetään, niin mm. tuleeko me sit kaikista henkiä? Mm. Mutta jos se näin olisi, niin eihän, eihän me mahduttaisi edes ole täällä. <coughs> no meillä on se haasta. Mm. Niin, vaatiiko se aina jonkun niinku tragedian tai mm. jotain, että niinku jää tänne, eikä sitten mene sinne afterlife vai mm. mitä sä ajattelet? Mm. No ilmeisesti se vaatii jonkunnäköisen tämmöisen voimakkaan tunnelatauksen, että tavallaan niin kuin, että, just joku tämmöinen tragedia, että on niin kuin ollut joku tämmöinen niin poikkeuksellinen niin kuolemanhetki tai, tai sitten, että on jotenkin ollut tosi kiintynyt siihen paikkaan. Että toki tämmöinen riitely keittiöstä ehkä ei kuulosta kauhean kiintyneeltä, niin kuin, että tämä on ollut sillä esimerkiksi kuolelle henkilölle niin tärkeä paikka, ainakaan sillä hetkellä. Mutta että tavallaan, niin kuin, että, että jos me ajatellaan sitten tämmöistä niin kuin mitä sitten ennen vanhaa niin sanotusti ajateltiin, niin, niin ajateltiin, että se henkilö, joka sytyttää ensimmäisenä tulen siihen uuniin, esimerkiksi talossa, niin sitten kun se kuolee, niin hänestä tulee sitten sen paikan tämmöinen niin suojelushaltia tai tonttu oikeastaan. Ja tota, se on yksi sellainen ajatus, että miten jää sitten paikalleen. Tai sitten niin tosiaan, että jos on elänyt elämänsä huonosti ja ollut riitasa ihminen, niin sitten kuoltuaankaan ei niin kuin millään malta jättää sitä niin kuin tätä nykyistä paikkaa. Että ajateltiin, että se tavallaan niin kuin, on niin kuin jotenkin luontevaa tai luonnollista niin kuin siirtyä sitten eteenpäin sen kuoleman jälkeen. Ja ilmeisesti nykyäänkin, niin kuin jos miettii tämmöisiä niin kuin, ä, moderneja av etsijöitä tai, tai ihmisiä, jotka on niin kuin enemmän kosketuksissa siihenkin maailmaan, niin saattaa olla sellainen ajatus, että että he sitten äh, pyrkii myöskin niin kun, toimimaan vähän tämmöisen niin kun, äh, saattajina sitten näille hengille, että et ohjeistaa heitä kulkemaan kohti valoa ja sitä kautta sitten pääsemään tästä niin kun, kummittelun kirouksesta eteenpäin. Joo, siis mulla tuli just mieleen kun sanoit, että sä, tai tragedia tragediajutusta, niin mm. siis just siellä paikassa, missä asuttiin siellä Riipilässä, mm. niin siis sieltä oli just meidän talon läheltä, ehkä noin 4-500 metriä päästä, siinä oli tosi paljon sellaista metsäaluetta. Niin sieltä oltiin siis just siinä talvena, kun me muutettiin sinne, oliko se nyt syksy, jos muutettiin pois silloin kesäalussa sitten, niin siinä talvena sieltä oltiin löydetty siis mies, joka oli hirttänyt itsensä okay. puuhun sinne metsään, jo jo. missä mekin ihan leikittiin niin kuin sen meidän naapureiden lasten kanssa. Jo. Niin se oli jotenkin kuumottava, Ja mun mutsi on kertonut noin mulle, niin kuin sit, kun mä olin vähän vanhempi, niin mä silloin tiennyt, tiennyt siitä. Niin sit kuulin, kuulin myöhemmin, niin voi olla sekin, että jos on ollut jotain mm. tosi vahvoja, vahvoja mm. tunteita mm. ja traagisia juttuja, niin mm. ehkä sä jäät tänne vähän sillä ja pyörii ja selvittää niitä asioita. Niin se on jännä tosiaan, että, että vaikka niin kun menisi jonkin semmoisen niin kaverin luokse tai johonkin taloon, missä ei ole aikaisemmin ollut, niin saattaa tulla, niin ei vaikka nyt mitään niin kummitustarinoihin liittyiskään, niin, niin semmoinen jotenkin semmoinen fiilis, että, että siinä niin tilassa on tietynlainen tunnelma. Hmm. Että, vaikka, että se on musta niin mielenkiintoista ja aika jännä kanssa, että, että voiko jotenkin niin semmoiset niin tunnetilat tai se eletty elämä niin jäädä sinne jotenkin seinien sisälle. Niin se on musta jotenkin mielenkiintoinen kysymys kanssa, että mihin ehkä ei akateemisilla teorioilla pysty, pysty sitten vastaamaan. Onko sulla kokemusta, oletko ikinä pelannut ää miten se sanotaan suomeksi? Ouja. Spiritismi. varmaan se on. O, Uja board. O, o, Uja no board. siis äh, joskus teininä tyyliin. Siis mä oon tosiaan syntynyt itse 86 ja, ja, silloin niin kun itse oli niin varhaisteini niin oli kaikki nämä noita piirielokuvat ja kaikki sellaiset. Oli tosi muodissa noidan käsikirja, niin, tota, silloin meillä oli joku kaverin kanssa pieni, kokeiltiin vähän spiritismiä, mutta, tota, mutta, enemmän se, mä ajattelin, että se oli <lum> tämmöistä -tämmöis niin suggestiota, että tavallaan -tämm siinä jotenkin Itsehän me niin liikuteltiin sitä jotain lasia tai mikä siinä oli siinä leivin paperin päällä ja jettä, saatiin jettä. viestejä menneisyydestä tai tuon puoleisesta. Että... Wow, wow, wow. Nyt, näit sä Kato taakse. En mä tiedä, haluatko mä. <hah> Ihan yhtäkkiä vaan, noi tippuu tuolta katosta. <hah> se onko, joo. Siis, niin katso, en mä tiedä. Näkyy, Kyllä se varmaan kameras. näkyy tuossa kamerassa, kun ne tapahtaa <hah> sieltä. Hetki, hei, ketkä pakaut? No mä vaan huomasin, että noi tippu tuolta, noi liitännät, ja mä olin vaan, että okei. Okay. Miten just, miten, ikinä ei ole tapahtunut näin, miten just nyt tällä hetkellä tapahtuu näin? Miten tuo voi olla mahdollista? Kaikki, jotka katsoo Spotifys, kattokaa tää kohta, missä kohdassa ootte, nyt, minuuttia ja sekuntia. tulkaa YouTubeen ja kattokaa, kun tuolta tuo tippuu näitä Saatiin viestiä menneisyydestä tai tuon puoleisesta, että Toivottavasti toi Joo. näkyy kamerassa. Kyllä mä uskon, että se näkyy. Kyllä, kyllä toi näyttää siltä. Mä näen ton näytön tästä. Niin kyllä toi näyttää siltä, että se näkyy. Sano, sanokaa sitten, jos se rupeaa ilmaantumaan jotain muutakin ei, siellä ei. takana. Siis tuossa oli noi piuhat kierritetty tuohon mikin ympärille mm. ja yhtäkkiä ne piuhat vaan rävähti tuohon alas. No. Joo. Joo. Eikö, eikö nyt oikeasti? Tilanteet siis, täällä. Se oli, oli kind of pieni juttu. Jos tämä olisi tapahtunut minkä tahansa muun jakso aikana, en mä, en mä olisi ajatellut mm. lainkaan, mutta nyt tämän jakson aikana. Ja miten just tämän jakson aikana? Ja vielä silleen, että nämä vieraat piti alun perin olla toisinpäin, oh, mutta niin. ei ollutkaan, vaan sitten olikin mm. näin päin, että niin kuin mm. saat täällä ekana. Ja just siinä kohdassa, kun mie kuvailen niin, jotain esiteini iän, jotain spiritismikokeiluja, niin... Niin boom, tippuu piirre. mun on pakko sanoa tosta, äh, Ouija-bordiutusta, mm. niin tota, me, me kanssa tota, yhden kerran on testannut. Mm. Ja tota, me ei oikein saatu siitä niinku, sitä haluttuu tulosta. Niinku, et mm. me, ei, me ei oikein saatu niinku, mm. mitään yhteyttä sinne henkiin, mm. Ehkä vähän se lasi siinä liikkuu mm. tai jotain, mutta ei me, oikein, niinku, me ei oikein ostettu sitä. Niin, Sitten me ajateltiin, että jos me niinku, ärsytetään sitä henkeä mm. tai mikä siellä ikinä mm. onkaan, ja tehdään niinku, sääntöjen vastaisesti, niin ehkä me saadaan joku reaktio joko niissä säännöissä, mitä me luettiin, oli, että peilit täytyy peittää. Joo. Niin me oltiin sillä lailla, että fuck it, <laughs> että me otetaan, niin kun, me otetaan peili, peiliselfie. Niin otettiin se kuva, ei mitään, niin pistettiin se pois ja tota, lopetettiin se pelaaminen. Ja sitten myöhemmin, niin illalla, oltiin sillä lailla, että, että, että tuliko siitä kuvasta mitään, niin uskokaa tai älkää, mutta siinä meidän takana näkyy ei mitään selkeä, mutta semmoinen niin Hahmo, kinda. Niin kun, siis tosi, mm, todella joo. epäselvä ja en tiedä mikä lens flare tai mikä, mikä se nyt mm. sitten oikeasti oli, mutta me molemmat katsottiin sitä kuvaa sillä että ei, ja delete, delete, tämä, tämä kirottu kuva lähtee ja hyvin äkkiä pois. Te ette ottanut mitään suurennosta siihen ei, tai siis katsomatta. Ei todellakaan, tuli vaan kilot väret, kun ajattelikin sitä. Joo, joo. Meillä oli myös se, että piti niinku peivit peittää. Et mä en tiedä, mistä niinku, et miten tämmöiset niinku säännötkin niinku jotenkin leviää tai liikkuu, että et ihmiset vaan niinku tietää sitten, tai tällainen niinku just, just niinku teininä tietää sitten näistä. Mutta et, et mun ymmärtääkseni se kai menee ihan johonkin niinku, tietysti jonnekin niinku antiikin Kreikkaan Roomaan asti, että et ajateltiin, että peilien kautta on joku yhteys sinne tuon puoleiseen. Ja sitten jos me mietitään ihan tämmöistä niinku, uh, jotain niinku vanhaa kansanperinnettäkin, niin sieltäkin niinku ajateltiin, että peilin kautta pystyy vaikka juhannussyönä näkemään tulevaisuuteen tai muualle, et jos nyt asettelee sillä jotenkin niinku, strategisesti. Että se on niin kuin tavallaan, voisi tavalla miettiä, kun näkee jonkun peli jossain, että onko se ikkuna johonkin tuon puoleiseen. Ja toki sitten pimeällähän niin kuin pystyy niin kuin mielikuvituksella ja muulla niin kaiken näköisiä hahmoja näkemään pelien kautta, että, että mitä sitten ehkä niin kuin ei todellisuudessa ole. Mm. Mä on kuullut tämmöistä. siis jostain syystä mä en, mä en ole unissani varmaan ikinä nähnyt peiliä, mutta mä oon kuullut, että että jos sä näet unessa peilin, niin sitä ei saisi katsoa, kun sä, sä, voit nähdä jotain, niinku, jotain erittäin epämiellyttävää. Mm. Et voisiko tässä olla vähän jotain samaa? Ihan en tiedä. varmasti, joo. Joo, että sieltä vielä se puppi katsoo sitten vastaan. No että... se, no minun jonkun saatanan <tos> siellä, <tos> siellä, se, se, oli, se oli, sen jälkeen ei tarvitse paljon vessaan mennä peseen hampaita, kun se niin hemmetti. Tota, äh, Helsinki on sanottu äh, aave aavepääkaupungiksi. Niin, mistä sä, miksi just Helsinki? No siinä on tämmöinen pieni sanaleikki, että tavallaan Helsinki on pääkaupunki. No, totta, totta. <laughs> ja sitten toisaalta myöskin se, niin kun, että et, et usein niin kun, on ehkä, tai ennen tätä kirjan julkaisua, niin kuuluu ehkä niin semmoisessa niin yleisessä keskustelussa tai muuten, että tavallaan niin kun, että Helsingillä, tai ylipäätänsä Espoollakaan ei kauheasti ole historiaa tai muuta, ja, ja varsinkaan kummitustarinoita. Että jos me ajatellaan perinteistä niin kun, suomalaista kummitustarinaa, niin usein saattaa sijoittua maaseudulle tai jonkin maaseudun keskiaikaiseen kivikirkkoon tai johonkin tämmöiseen mutta ehkä harvemmin sitten niin kuin vielä siinä vaiheessa niin näihin niin kuin kaupunkeihin. Ja nythän toki on sitten julkaistu esimerkiksi Tampereesta ja Turusta on julkaistu vähän vastaavanlaisia, jos esitellään niin kuin niitä kaupunkikummituksia. Niin, tota, niin se oli ehkä siinä sitten taustalla ajatuksena. Ja jos miettisi esimerkiksi vaikka Tukholmaakin, että kuinka pitkään siellä on järjestetty vaikka kummituskierroksia tai tuotu sitä sen kaupungin niin kuin tämmöistä kummitushistoriaa esille, niin, niin siinä oli ehkä sitten siinä vaiheessa vielä pidemmät juuret kuin sitten Helsingillä. Mä näin vielä jotenkin jumiin niihin noitiin, mm. niin Mimmäinen olisi niin nykypäivänä noita? No siis nykyään on, on, tosiaan noitia. Et mä en ole itse niin kauhean <coughs> nykynoituuteen, mutta esimerkiksi niin on ymmärtänyt, että on, niin kuin, on henkilöitä, jotka pitävät niin pitää esimerkiksi niin somessa tämmöisiä niin tilejä, joiden kautta he pystyvät sitten niin tarjoamaan niin esimerkiksi parantamiseen liittyviä palveluksia tai, tai muita tämmöistä. Ja ja niin esimerkiksi jos me mietitään vaikka vikkalaisuutta, niin, niin tota, se miten mä olen itse ymmärtänyt sen mitenkään asian syvällisemmin niin kuin perehtymättä, niin, niin tota, että tavallaan niin kuin, jos mä ajatellaan, että noita on tämmöinen niin kuin henkilö, joka pystyy olemaan kontaktissa tämmöisen niin kuin näkymättömän maailman kautta ja, ja, ja niin kuin, niin, että se on niin kuin sitä kautta niin kuin elää edelleen niin kuin nykykulttuurissa. Ja, ja tavallaan ehkä semmoinen, niin kuin, tietysti mielessä niin mitä itse muistaa Ysäriltä, niin semmoinen huoli siihen liittyen, että, että miten jos niin kuin jotkut niin kuin teinit kokeilee jotain spiritismia tai, tai muuta, niin, niin se ei ole ehkä enää niin leimaavaa. Tai tämmöinen niin se noitus ei enää samalla tavalla leimaa ihmisiä. Toki niin kuin varmaan niin kuin törkeitä somekommentteja satelee, voisin kuvitella ja on ymmärtänytkin mm, mm. esimerkiksi niin kuin dokumenteissa, mitä on itse niin kuin katsonut katsonut niin nykynoidista tai nykynoitien kertomana, mutta tavallaan niin kuin semmoinen yleisempi pahaksunta on ehkä niin kuin, mun ymmärtääkseni vähän niin kuin jäänyt sinne ysärille. Joo, ja mm. siis eikö toi ole vähän silleen, että et, niin noituus on vähän mm. niin kuin negatiivinen, mm. ja sitten jos sä teet tällaista hyvää taikuutta, mm. niin sehän on parantaja, vai mm. miksi sitä kutsutaan? Joo, parantaja. Eikö joo. Se ole niin kuin tolleen? Että se noituus on vähän sellainen leimaavampi. Leimaa mm. nyt, nyt mulla on aito kysymys. Mitä ero on noidalla ja velholla? <laughs> hyvä. Siis mä en ole itse käyttänyt sanaa velho paljon ollenkaan, niin tämä on, on hirveän hyvä kysymys. Itse asiassa tuohon mä vielä haluaisin tuohon sanoa, mutta itse asiassa niinku, noita noitasanan leimaavuuteen. Että sitä voi myöskin sitä ajatella, että sitä vähän niin kuin rikleimaa takaisin. Mm. Että jos sanoo, että mä olen niinku noita, siis en itse sano olevani noita, mutta jos joku henkilö sanoo näin, niin niin tavallaan silloin hän vähän niin kuin rikleimaa sitä takaisin. Ja mm. tavallaan niinku sitä vähentää ehkä siihen liittyvää tätä niinku historiallista stigmaa. Mm. Ja ja tavallaan toi, mitä, mitä sitten sanoit tai kysyt tuossa, niin jotenkin mä en itse ajatellut sen, että tämmöinen niinku stereotyyppi, noita on ehkä sitten niinku tavallaan siinä mun omassa aineistosta siellä kuin niinku 1800-luvun lopulta, niin ehkä enemmän tämmöistä niinku, tiedätkö, pääsee se aikaa ja juhannuksena ja jouluna vie sitä naapurin, naapurin onnea ja naapurin lehmiltä maidon ja kaikkea tämän tyyppistä. Mutta sitten tavallaan sit niinku noita maineiset tai tieteen maineiset ihmiset on ollut ehkä enemmän sitten niitä, jotka on tosiaan niinku parantanut ja sitten myöskin voinut niinku vahingoittaa. Tai on, heistä on niinku puhuttu, että he voi vahingoittaa. Että onko se niinku aktuaalisesti tehnyt näin, niin se on sitten toinen kysymys. Ja tota, ja näin mä oon niinku ajatellut. Ja sitten se sana niinku velho, niin se on, se on musta, niinku, se, se, tosiaan, se, kun se ei ole niinku mun omassa aineistossa ja mä en itse kauheasti ole käyttänyt sitä, niin se on mulle vähän kysymysmerkki. Että mulle itselleni tulee aina niinku sanasta velho mieleen sitten tämmöiset niinku, ehkä Harry Potter-maailma, mikä on niinku tosi kiehtovaa sekin. Mutta toisaalta myöskin niinku noita, tai siis tämmöistä niinku velho, velhoa on käytetty kyllä niinku mun ymmärtääkseni niinku sanan tietä ja niinku tämmöisenä niinku rinnakkaissanana, että on niinku mm, tarkoittanut vähän samaa joo. asiaa. Mutta tota, joo. Ja sitten se on niinku ollut mielenkiintoista, että esimerkiksi silloin kun niinku, ä, sata vuotta sitten, kun kerättiin tätä niinku, aineistoa, niin se oli hyvin pitkälti nimenomaan sitä parantavaa aineistoa. Ja jossain määrin niinku, tämmöistä niinku, pienempää parantamista niin sanotusti, niin on ilmeisesti joka talossa ollut joku, joka on osannut tavallaan, niinku, että jos sulla tulee niinku, haava vaikka sääreen, niin sitä on niinku, pystytty parantamaan niinku, jollain kotikonstiili, joka tapauksessa että on laitettu tiettyä siihen tai jotain muuta tämmöistä. Ja jos siihen lausuu pari loitsua päälle, niin tuskin siitä nyt haittaakaan on. Että ehkä sitten tulee vähän semmoinen hyvä fiilis sitten. Vähän niin kuin esimerkiksi lapsilla puhalletaan haavaan tai johonkin kipeeseen kohtaan ja sitten se mystisesti katoaa se kipu. Ehkä siinä ]kin. on vähän semmoinen niin lumelääkevaikutus. Mm, mm niin kuin jos heittää parit simsalabimit siihen niin. päälle. Niin. niin. no siis just näin, just näin. Ja esimerkiksi tähän, niin jos mietitään niin jotain tämmöistä niin hyvin modernia lääketiedettä ja, ja muuta, että et, et se lääkärin vastaanotto saattaa olla hyvinkin tämmöinen kliininen ja keskittyä vaan niin hyvin hyvin sen osaan sitä sen ihmisen niin sen hetkistä niinkun oiretta esimerkiksi. Että et siihenkin niin Niinku kansanparantamiseen on ehkä liittynyt se, että sen niinku ihminen on tunnettu eri tavalla ja on ehkä niinku ymmärretty toisia eri tavalla, kun sitten taas joskus tuntuu niin kuin puheesta, että, että, saattaa pudota kärryiltä ihan iloisestikin, jos ei osaa sitä niin ammattisanastoa ja, ja, tällä tavalla. Onko sinulla jotain vinkkiä, tuota, että jos mä tai Jessa tai joku kuulijoista nyt kohtaisi äh, tämmöisen hengen tai kummituksen tai miten vaan, tai tulisi tämmöinen niin kuin, yliluonnollinen kokemus, niin miten siihen pitäisi niin kuin, suhtautua? Olisiko, niin kuin, onko se niin kuin, että anteeksi, tee mitään, vai moima on Aleksi, vai niin kuin, että mi, mitä niin kuin Totta, no, totta kai se varmaan riippuu vähän tilanteesta, että kuinka niin. uhkaava se on, mutta, niin, niin mutta että... siihen pitäisi reagoida niin tämmöisiin varma... kokemuksiin. Niin ja varmaan myös se, että onko se tosiaan sun talon yläkerrassa, siellä availee lukittuja ovia tai muuta, että mitä sä haluat tehdä sille. Että tietysti mielessä mä oon itse ymmärtänyt, että tämmöiset talot, joissa niinkun kummittelee ja joissa asuu ihmisiä, niin se voi olla aika niinkun, niinkun sopusaakin rinnakkaiseloa jossain mielessä. Että tavallaan sitten että okei, että tällä talossa on, on niinkun tämmöistä, tämmöistä toimintaa ja ihan hyvin tähän mahtuu sitten elävätkin ihmiset, että sitten tulee niinku osa sitä niinku elämää jollain tavalla, että siellä vaan tapahtuu omituisia asioita. Mutta sitten jos on niinku huonot vibat ja sellaiset olotilat, niinku että mitä ei niinku ymmärrä tavallaan tai ei, niinku, ei niinku halua Kokea, että tosiaan niin kuin lukitut ovet avautuu ja muuta, tai on jotenkin niin kuin huonot energiat, niin, tota, niin siihen, täytyy kyllä itse sanoa, että siihen ehkä mun ammattitaitoni loppuu sitten jossain määrin, että, että sitten voi niin kuin ehkä, ehkä, mä varmaan itse yrittäisin jotenkin järkeistää sitä jotenkin epätoivoisesti, että, että tämähän on ihan luonnollinen selitys jotenkin. Mm. Kyllä, ei, ei, ei ole kyllä luonnollista. Piti kuutioon, niin ratkaisi itse itsensä. <siella> Joo, kyllä, kyllä on omassa elämässä tapahtunut tosi mm. kummallisia juttuja, mm. niin kuin just toi asunto ja, silleen, et haluaisin käydä siellä, mm. niin kuin nyt tälleen takautuvasti, mm. että et näen omista tiedoistani, niin kuin sen osoitteen mm. ja mun, mun mielestä mun äitikin vielä muistaa sen osoitteen, mutta siitä mulla tuli se mieleen monen vuoden jälkeen, kun katoin omia niinku henkilötietoja ja tällaista. Mm. mä katsoin, että mikä tämä osoite on, missä mä oon asunut. Sitten mä katsoin, että se oli se riipilä se oli se ja mä olin, että tää on tää mesta, tämä on tää mesta. Ja sitten se kaikki niin muistot alkoi palautua mm. mieleen sieltä, niin se oli vähän niin kuin joku sellainen tietty lukko mielessä, mm. että niin vaan vyöryä niitä asioita mm. omaa mieleen. Mutta mulki on tapahtunut tosi sellaisia kummallisia juttuja omassa elämässä. Että mä oon tehnyt jotain ja mulla on tullut todella vahva sellainen deja vu, että tämä asia on tapahtunut jo ja mä tiedän, mitä mm. se ihminen, vaikka kenenkaan mä oon, sanoo seuraavaksi. Joo. Ja mä, niinku, mä, mä, lopetan sen lauseen. Mä oon mm. yhden kerran siis ollut niin, että mä lopetan sen lauseen, mitä sanoisit, että mistä tiesit, mitä mä sanoin. Mä sanoin, että tämä on tapahtunut aikaisemmin. Mm. Ja sitten mä oon ollut itse ihan hämillään, että ei voi olla totta. Ja siinä jotenkin menee mieli ihan mutkalle. Mm. Ja sä vaan alat miettiä, että missä tämä on tapahtunut. Ja mä muistan, että muutama tällainen juttu, niin mä oon nähnyt mun unissa nämä mm. asiat. Ja sitten mm. ne on tapahtunut monien kuukausien, vuosienkin jälkeen. Mm. Siis mulla on nyt lähtee teoriaa. Nyt lähtee teoriaa. Teoria. Kerro. Voisiko nää. Siis ne on eri aikajanoja. Mm. No siis me ollaan niinku, Siis me ollaan vain yksi aikajana. Ja. Silloin tällöin, vähän niin kuin shooting star, niin ne tiedätkö, niin kuin osuu toisiinsa niin sillä että ne normaalisti niin ne kulkee niin kuin näin, mm. mutta jossain siellä tulee vähän niin töystiessä ja ne osuu niin kuin toisiinsa ne aikajanat niin se voisi, se, no niin, nyt, meni, nyt mä oon vielä ei, välttämättä. Ei ei, siis, ei, ei välttä. <laughs> siis, joo, joo, jo, jos pistetään pikkasen foliohattua tuohon pikkasen kallellaan, niin, niin siis mä oon ymmärtänyt, siis nyt en ole siis missä nimessä fysiikan, fysiikan niin kuin asiantuntija, mutta että, että, että tavallaan mä tiedä, että jotkuthan on sitten jotenkin yhdistänyt kanssa niin säijeteoriaa ja just tämän tyyppistä ajattelua, että tässä, niin kuin multiversumit kohtaavat ja, ja niin kuin tavallaan tietyssä mielessä, niin kuin, että, että miten miten niin kuin, niin se todellisuus rakentuu ja muuta. Että et se nyt niin kuin, tavallaan ihan niin kuin, niin kuin <tru> tavallaan siinä mielessä <truittaa> ollut, että, että, että tämmöistä ajattelua, ajatuksia on kyllä, niin kuin, siis ei ehkä niin kauhean tieteellisesti, mutta, mutta että on niin kuin, kyllä esitetty. Ja, ja tavallaan niin kuin, itse, siis toi, toi, toi tosi tutulta, mitä sä äsken kuvailit. Mä oon itse jotenkin ajatellut, että no, on sellaisia hetkiä, että, että, se muistuttaa jotakuta aikaisempaa hetkeä tai keskustelua sen ihmisen kanssa. Mutta että et, et, se on niin kuin, mä en ole ihan varma, onko se vu-ilmiötä, niin kuin, kuin hyvin sitä pystytään niin kuin, selittää tai mm. tavallaan se pitäisi, pitäisi googletella sitten tai, tai tutkia vähän tarkemmin. Mm. Joo, kun mull, mulla on tapahtunut muutama kerran siis, just asiassa viimeksi, mm. niin viime sunnuntaina mm. siinä oli muutama ihan uusi ihminen, ketä mä en ollut ikin tavannut koko mun mm. aikana, ja mulla tuli tällainen deja vu-ilmiö ja mä jäin siis ehkä viide, 15 sekunniksi vaan tuijottaa mun tietokoneen näyttöä ja silleen, että mä oon nähnyt kaiketa aikaisemmin. Kaikki, mitä nyt tapahtuu, mm. niin mä oon nähnyt aikaisemmin ja sitten se niin <coughs> I shook it off, vähän mm. niin kuin 15 sekunnin jälkeen mä mm. vähän silleen havahduin, että wow, että mä mm. niin kuin pääsin irti, irti mm. siitä tunteesta, mutta se oli jotenkin tosi, tosi creepy se tunne. Joo, ja siis se oli niin kuin tavallaan tosi mielenkiintoista, että että, niin kuin, että että ihmisillä on tosi paljon just tämmöisiä niin kuin selittämättömiä kokemuksia tai tai muita, että sitä niin kuin, Ehkä siitä on niin kuin, ollut semmoista niin kuin, ehkä arkuutta niin kuin, puhua niistä tai muusta, koska pelkä, on, on ehkä aikaisemmassa niin kuin, niin kuin ö, yleisessä puheessa tai, tai, tavallaan miten niin kuin, on puhunut, niin jotenkin ollut semmoinen pelko, että jotenkin tulisi leimatuksi mm. tai jotain muuta. Tai että pitäisi niin kuin, just alleviivata tosi paljon sitä, että on ihan realiteeteissa kiinni ja, ja, tavallaan siltä kautta. Mutta minusta tuntuu, että ehkä semmoinen niin kuin, Kans kun tämmöisistä niin kuin vähän omituisista kokemuksista ihmiset puhuu, niin sitten tavallaan tietysti mielessä ne ehkä niin kuin, sitä huomaa, että hei, muillakin on vähän vastaavan kaltaista mm. ollut. Ja sitä voisi yhdessä just ihmetellä, että mitä, mitä ihmettä tässä just niin kuin oli tai että mikä tuo juttu on. Mutta tavallaan niin sitten ehkä katoa vähän sitä leimaa, että, että okei, että mikä sulla on. Ett, että mikä on musta tosi hyvä, koska niin, kun, niin niin, Että ihminen esimerkiksi, joka ei usko kummituksiin, voi ihan hyvin kertoa kummitustarinoita. Että, että se ei niin tavallaan vaadi semmoista uskon hyppyä, että sun täytyisi jotenkin niin kun, tosi kovasti pitää kiinni siitä, että onko niitä vai eikö niitä ole. Mm. No ehkä jos mennään semmoiseen jonkinnäköiseen loppukonkluuseen, ollaan aika paljon käyty tässä jo läpi, mutta tota, onko ne, siis tämä on nyt niinku mielipidekysymys, mm. niin onko se henkimaailma nyt sitten totta vai Ei. <laughs> uh... No mä oikeastaan, en niin tiedä onko se vähän poliitikon vastaus, mutta mä jotenkin itse ajattelisin, että, että meidän niin pääkoppa ja niin tavallaan semmoinen, niin kun, että me ei kaikkia vielä tiedetä, että miten niin siellä toimii systeemit ja miten me esimerkiksi vuorovaikutetaan niin kun, toistemme kanssa ja muuta ja mitkä on just tämmöisiä niin kun, omituisia niin kun, kokemuksia just, mitkä liittyy vaikka deja vuuhun tai liittyyhänkin semmoisiin, niin kun, huoneisiin, vanhoihin taloihin. Et mä luulen, että kaikille on jotenkin semmoinen omanlaisensa selitys, mikä liittyy jotenkin semmoiseen, miten meidän pääkoppavaa on rakentunut. Mutta sitten taas toisaalta on myös ehkä vähän semmoinen I want to believe-puoli, yep. <laughs> että tavallaan, että minusta se olisi sinänsä ihan, ihan niin makeeta, että jos tavallaan olisi jotain semmoista niin kuin kuoleman elämää siis siinä mielessä, että pystyisi esimerkiksi vaikka niin kuin näkemään, mitä rakkaille ihmisille kuuluu ja, ja sitä kautta niin kuin jotenkin hengailemaan täällä vielä jonkun aikaa. Että se ei olisi ihan niin kuin siinä vielä sitten. Mm. Onko se ollut tähän loppuun heittää joku, joku, pieni, joku pieni vielä? Tuleeko mieleen? <hah> joo, itse on. On totta kai. Eli tota, tämä liittyy tuommoiseen erääseen vanhaan taloon, jossa olen aikaisemmin ollut töissä. Ja tota, se talo oli museo museotalo. Se oli rakennettu 1700-luvun lopulla ja se vanha talo nimenomaan. Ja meillä oli siinä äh, niinku, yksi huone oli äh, tämmöinen niinku, museokauppa, mihin asiakkaat tuli aina ensimmäisenä, kun niinku, tulee museo ja me kerrottiin, mitä siellä on ja niin edelleen. Ja sen museokaupan vieressä oli tämmöinen pieni kamari, jota me käytettiin niinku, näyttelytilana ihan puhtaasti. Siellä ei ollut mitään vanhaa, vanhaa niinku, huonekaluja, siellä ei mitenkään kerrottu siitä, että mitä se, mikä se on ollut se kamari aikaisemmin. Ja tota... Meillä onkin kerran sellainen tilanne siinä muutaman muun oppaan kanssa, että me juteltiin siinä kaupassa ja sen talon piti olla ihan tyhjä. Ja yhtäkkiä me nähdään sieltä kamarissa tulee sellainen valovälähdys. Ja Ats. meidän eka niin ajatus on se, että, okei, että joku ottaa niin salamalla kuvaa, että se ei ole ihan ok ja että, että käydään katsoa, mitä siellä on. Ja se oli aivan tyhjä se koko paikka, aivan tyhjä. Meitä oli kolme ihmistä, jotka näki sen valovälähdyksen. Mm. Ja tota, meillä on ollut pareinkin otteeseen ä, asiakkaita, silloin kun mä siellä olin töissä, mä olin about 10 vuotta siellä töissä, niin siinä aikana niin, jotka tuli kertomaan, että heillä on niin kuin, ä, taito, että he pystyy niin ottamaan yhteyttä tai näkemään niinku henkiä tai muuta. Ja he, he kertoivat että siellä niin kuin, siinä huoneessa on, toinen itse asiassa kertoi vielä tosi elävästi, että siellä on tämä vanha rouva, joka istuu keinutuolissa ja keinuu, että hän niin kuin, aistii tämmöisen hengen sieltä. Ja... Tämä huone oli äh, sen äh, viimeisemmän suvun leski, rouvan huone, jossa hän asui ja kuolemaansa asti. Ja me ei missään kerrottu tästä, että se on niin kuin ollut se huone. Se on se, se. Yep. Yes. <laughs> se, oli, niin kuin, se on taas niin kuin näitä asioita, mitkä jää ehkä vähän sinne niin kuin harmaalle alueelle, että mistä tässä on ollut kyse. Mm. Ei, hei, hei, Joo, ja mun mielestä ähden. silleen, että et jos joku tosi yksityiskohtaisesti vielä mm. kertoo, niin mm. saa olla aika niin kuin hyvä hakuammunta, mm, että jos mm. ihan täysin randomisti vaan selittää tuollaisia juttuja, mm. jotain tällainen ja tällainen, niin että et mä en ehkä ihan mm. usko tuossa niin sattumaa, että mm. kyllä tuossa varmasti jotain perää on, mm. mutta kyllä mulkin aika I want to believe, mm. että varsinkin, mä en silleen usko, mutta varsinkin sitten, kun on itse kokenut tuollaisia juttuja ja käynyt tuollaisia kokemuksia läpi, niin kyllä siinä on sellainen fiilis, että hmm, et, Kyllä varmasti jotain perää noissa jutuissa on, koska kyllä mä tietyllä tavalla uskon erilaisiin energioihin ja mm. vetovoimallakin se ja tuollaiseen. Mm. Ehkä sitten se, niin kuin myös toi henkimaailma toimii vähän samalla tyyliin kuin just joku vetovoimallakin mm. tai tällainen. Mm. Niin. No niin, eli me voidaan nyt lopettaa kolmella I want to, to believe laimalla. Kyllä. Hei, kiitos Karoliina. Kiitos oikein paljon kiitos, teille. Kiitos vierailusta. Ja totta, kiitos. Öö, niin kuin ollaan aikaisemminkin sanottu, jos katsot Spotifyn puolelta, painat tuota nappia tuosta bling bling, niin saat aina sitten sun puhelimeen ilmoituksen, kun uusi jakso ilmestyy eetteriin ja YouTubessa lyöpä peukut ylös tilausta kanavalle. Ja... Me nähdään sitten seuraavan kontentin parissa. Moi moi! Mikä kesi?